Heippa! Heipä hei. Täällä on yksi tissitakiainen, kuuluu maiskutus. Joo, saattaa kuulua maiskutus ja välillä vähän pientä itkuskeluakin. Ennen kuin tyttö syntyi, niin meille tuli Simpliltä paketti, jonka mä melkein unohdin tullata. Yhtäkkiä hoksasi sitten, kun tyttö oli syntynyt, että se oli jäänyt tullaamatta. Ja oliko siinä vielä muutama päivä jäljellä. Ja se on oottanut tuossa avaamattomana. Nyt avattiin se valmiiksi, mutta se on ollut ihan avaamattomana tuossa pöydällä koko joulukuun. Sä tullasit vasta sen jälkeen, kun me oltiin kuvattu se tarraviikko, Joo. koska näitä ei ollut tullut vielä Ne tuli seuraavana päivänä. Joo. Ja sitten tullasin. Siitäkin jo pari viikkoa. Niin. Joo. Mutta täällä on siis Simplin vaseja. Ei kun hetkonen, siis mä tullasin ne jo silloin, joo, mutta se tuli se paketti vasta, joo. Sitten sen Niin se meidän videon päivänä, jälkeen. joo. Koska tyttöhän oli jo syntynyt silloin, kun me kuvattiin se tarravideo. Niin oli. Joo. Mutta nämä oli pre-saleista jälleen ja Näkyykö täällä milloin on tehty tilaus, koska siitä on voi ihan olla muuten. 9.9. Joo. Oikeesti Eli syyskuussa. 3 kuukautta sitten. Ja ne on postitettu 14.11. Ja Joo. tossa luki, että 24.11. oli tullin merkintä paketin niin kyljessä päivämäärä. Eli 10 päivää ne on tehnyt matkaa. Joo. No niin. Joo. Sitten kurkataan. Mutta katsotaan mitä siellä on. on. Täällä on aika paljon tavaraa. Joo. Kumpi meistä on heittäytynyt törsäileväksi? Mun mielestä meillä oli aika paljon molemmilla. Mulla oli enemmän muuten joo. Mulla on 1 setti enemmän. Tästä on niin kauan, että mulla ei mitään muistikuvaa mitä täällä Tossa on niinku, nää on samaa. Sitten on, nää on. Täällä on Coco Cozy. Oi, ihana tommonen, se ei oo joulu Tää on talvi. sillä lailla, vaan tommonen talvinen. Joo. Noi on samoja. Meille tuli molemmille. Ja sitten, Nää on varmaankin Ne sulle on ja nuo mulle. on sulle. ja ne on mulle. Sulle oli sitten noi, Nämä. ne. Ja sitten samat mitä mulla on tossa noin. Tässä näistä mä haluan samplet. Saat. Kyllä. Eiköhän se järjesty. Ja sitten mä sain vielä Hannemarilta joululahjaksi. Joo, Once more hyvä with on love. tänne. Ei ole kuitenkaan tammikuu vielä. Että ollaan vielä joulukuun puolella. No ei siitä nyt joulusta ole pahastikaan mennyt. Ei. Muutama päivä. Muutama päivä vasta. Joo, niin. Nämä eivät siis olleet pre-saleissa, vaan nämä on Once More with Love -kollappia. Joo, silloin kun Once More with Lovella oli synttärit. Tääkin oli siellä. Joo. Mä haluan muuten testata tätä sitten, miten tää kirjoittaa. Pistetaan auki. Tässä on siis, no tosi ohkaisia. Nää ei oo Ne oli näitä. 5 milliä, niin puoli senttiä. Joo. Mutta eikö nää oo 5 milliä? Eiku... Mä en enää tiedä mistä mä löydän. Kun nää on niinku tästäkin vielä puolet. Tilaisiko joku muu näitä? Hei, nehän on... Syyskuu. Lukeeko ne näissä? Eikö ne lue siinä? 7,5 milliä. Joo. 5 milliä. Joo. Ja sitten ne on 10 nuo perus. Joo. Elikkä nää on niinku 5 ja nää on 7,5. Joo. Näin mä muistelinkin, että nuo oli 5. Onko nää sitten niinku sama? Ei. Tää on sitten niinku vielä... Tässä on 4 eri kokoa. Ollaanko me muuten ruudussa? Mä sitä jaksanut. Joo. Kun tää vähän zoomata lähemmäksi. Sitten mä en tiedä meneekö se tarkkuus miten. No. Tässä on niinku 4 eri kokoa. Joo. Koska tää on kyllä paksumpi kuin tuo. Ja nää on kyllä ihan pikkusia. Nää sopii nyt. Nuo on kyllä tosi kivoja. Nehän oli just noista väreistä, mitä on 5 milliset, niin niistähän oli kaikista tää setti. Että, Joo. ja mä mietin, että mitä mä olisin halunnut. Mä olisin halunnut niin monta erilaista. Mutta siitä olisi tullut niin järkyttävän kallis ostos. Niin siksi mä päädyin tähän, että mä saan kaikkia värejä. Joo, että kaikkia värejä tulee tuossa 5 millisessä. Ja sitten mä halusin pinkkiä vielä. Oliko se just Poppy Pink? Oliko täällä? Poppy Pink, joo, se alimmainen.
Elikkä tää on Pretty and Pride. Ei. Ei, se Se on tää. tuo on Candy Confetti toi. Tää on Pretty and Pride, niinkö? Joo. Ja tää on Candy Confetti. Ei. Joo. Dots. Mikä sitten on Confetti cotton? On Dots. tää Cotton Candy. Se on Cotton Candy. Black White Polka Dot. Classic Red Black Buffalo Blade. Joo. Ja tää on Poppy Pink. Joo. No niin, tuli sekin selväksi. Kyllä. Ja Oho. nyt on sitten itselle tullut semmonen, että ei kyllä tarvi enää yhtään. Joo, Paitsi jos tulee joku oikeesti ihana. mun pitäisi niinku kans päästä käyttämään. Joo, niitä pitäisi ruveta Nää käyttämään. on Niin. niinku jämähtänyt toisiinsa kiinni. Kato, Pitäisi ruveta käyttämään, niin sitten sais kulutettua. Ja... siis nää on tahmeet näin molemmin Aa. puolin. Kato. Ne on kato varmaan niin ohkaset, niin ne on sitten se leikkauspinta jotenkin, kun ne leikataan sitten. Toivottavasti tää tästä tasaantuu. Näähän jää joka paikkaankin täältä sivuista. Joo, ja sitten niistä tulee pian semmoiset harmaat reunat. Joo, näissä nyt muutenkaan ole kauheasti pinta-alaa. Missä se on se pää? Siinä. Se on tosi pientä. Mutta ihanaa, että nää on hopeisia. Joo. Tää on jotenkin enemmän mun juttu. Joo, mäkään en niin välitä kultasesta. Kultainen ei oikein oo se oma. Semmoisen. Mä nyt rupea aukoon näitä kaikkia. Mutta eikö tuo ei kuulu tähän sitten? Ei auta. Niitä kyllä näkee sitten tosi hyviä Simply Gildedin siellä Joo, siellä on Instagram-sivuilla. paremmin kuvaa. Näkee tosi hyvin kuvaa noista kaikista erilaisista. Mutta nyt me ei olla, nyt ei ole enempää tulossa, eikö Ei. nyt ole kaikki niinku Nyt tullut? on kaikki mitä on meinattu tilata ja niin. Nyt ei katsotakaan uusia. Hei, tuolla on tuo rusetti. Minkälainen on tullut? Nyt tulee riitaa. Tappelu. Vaaleanpunainen Vaaleanpunainen Et ois hopea. sanonut En mitään. oo sanonut. Voi hitsi. Saisit vaan jättänyt. Ota sä tuo. Riitti. Joo, tämmönen Mä kiva. justiin mietin, kun mulle tulee se uusi kalenteri, niin tää sopisi täydellisesti Ota sä siihen se. kanteen. Ota sinä se. Saat sen. Meidän pitää tehdä jotain hyvää vaihtokauppaa. Mä saan sitten tuon kortin. Jos sä lähet. Joo, saat. Ja saat tän pupun. Mutta niitä pupuja mulla on. Ai jaa. Tuossa on mun kangassakset. Sä voit vetasta sen teipin siitä, jos se menee. Ei koko tuo. No niin. Tehdään nyt vielä kynätestiä. Tähän loppuun. Toi on liukasta paperia. Niin, sulla on se paperi siinä. Ups. Täällä lähtee kartta. Mä tässä seison vieressä tyttötissillä. Välillä yhdellä kädellä touhaa. Oi, tää on ihanaa ohut. Toivottavasti Joo. tää, mitenköhän tää toimii tuossa Tomo River Babies. Paperissa. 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 Mun mielestä se oli hyvin. Mitä mä testasin sitä tuohon mun kalenteriin. Mutta se oli jotenkin kuitenkin, mun mielestä mulle tuli paksumpaa tekstiä siitä, mitä sitten tuosta mitä mun kynästä. Niin siitä, mutta sä käytät sitä Mä käytän sitä preppiä. preppiä, joo. Joo. Ainakaan läpi ei tuu tämmöisessä paperissa. Tää on aika hyvä. Ei ole liian painava toi möykky tuolla. Mut miksei se oo kohakkain tonkaan? En mä tiedä. No, tää ainakin luulisi menemään penloopiin. Joo, kun sitä mä ajattelin, että se sopii sun penloopiin, vaikka se on vähän pitkä kynä, mutta että se olisi mennyt siihen Mutta kyllä tää se uuden kalenterin kanssa menee. Niin, sen kanssa. Jee. Kaikkea söpöä. Nyt täytyy taas vaan aktivoitua. Tässä kalenterijutussa mä oon ollut nyt ihan poissa oleva. Mä siirrän tästä näin vähän. Ai, onko mä taas pois ruudusta? Joo, vähän. Ei se mitään. No niin, onks meillä muuta? Ei meillä ole muuta. Siis ei meillä ole mitään tulossa tuotteita ja no mä en oo kerinyt kauheasti mitään plannerointihommaakaan tehdä. En ole edes kerinyt nyt tässä joulualla täyttämään tuota kalenteria niin kuin yhtään.
ollenkaan. Ja nyt sitten ensi viikonloppuna loppiaisena on sitten tämän neidin ristiäiset ja Joo, vihdoin kuullaan minkä niminen Siiristä tulee. joo. Se on Siiri Siirillä nyt siihen asti, että se Siihen saa asti. oikein nimen. Joo. Tanja oli sitä mieltä, että se on ihan jonkun 80 mummun nimi. Sori vaan kaikki nuoret Siirit. Joo. Kyllä mä tunnen aika monta nuorta siiriä. Niin mäkin tunnen, ei se ole mun mielestä ollenkaan Mutta mummun nimi. Tanjalla on tällä hetkellä kaikki siirit. Joo, Niin, mummuja, tuttuja ketä on. Joo, mutta sulla oli tulossa videoita useampaa. No 4 mä kuvasin ja 1 on julkaistu, että 3 on vielä. Joo. Mutta Mä ajastan ne tonne. multa ei Varmaan luultavasti, video per viikko, että tulee kuukaudeksi materiaalia. multa ei luultavasti nyt ole videoita tulossa, justiin noiden ristiäisten vuoksi ja muutenkin elämä on nyt vähän kiireistä. Minulla on ne kuuluisat ruuhkavuodet. Joo, nyt ne alkaa. Joo. Mulla alkaa kohta helpottaa. Joo. Ei ne pysy pystyssä. Mutta se, että kun on tämmönen tissitakiainen ja sitten on semmonen 2,5-vuotias siinä, niin ei ihan videoita kuvailla ja sitten kun toinen ei nuku päikkäreitä. Toisin sanoen ne ei nuku koskaan yhtä aikaa. Niin, sepä. Tämä menee siinä illalla 11-12 välillä sitten nukkumaan, niin yritäpä siinä sitten kuvata video. Joo, on niin kovin valosaa siihen aikaan. Niin, sepä. Nytkin on keskipäivä, eikä siltikään meinaa valoa Eikä riittää. sepä. Ja tämäkin onnistui vaan sen takia, että Ahti on yökyläilemässä mummun kanssa ja sitten tyttö on tällä hetkellä tissillä. Niin silloin hyvin onnistui kuvaaminen. Joo, äsken mä otin tytön syliin, niin se rupesi heti siivoamaan, että ei varmaan päässyt oikein mitään Niin. tekemään tässä. Joo, mä sanoinkin, että me ollaan oltu joulu pois, niin matkalaukut on vielä purkamatta. Että ainoat, mitä on purettu kokonaisuudessaan, niin on Ahtin lelut. Tärkeimmät ensin. Tärkeimmät ensin. Sepä. Joo, No mutta, ihanaa uutta vuotta. kaikille tasapuolisesti. Kyllä. Ja koitetaan keväällä sitten vähän enemmän aktivoitua. Joo, Ehkäpä. ehkä valon myötä tämä helpottaa tämä Joo. elämä. Mä tässä yritän tsempata itteen, että mä ehkä investoisin uuteen puhelimeen. Mulla on tää iPhone 6. Täälläkin on muuten Foxy Fix. Niin tässä alkaa olemaan kamera jotenkin aivan hyytynyt, niin mä ajattelin, että siellä oli Tanja viesti. Mietin, että raskisinko investoida ja hankkisin 8. Mutta sitten kaikki kuoret tilata uusiksi ja kaikki, se on niin työlästä. Että se ei ole pelkästään se, että siitä pitää maksaa itseänsä kipeäksi, vaan sitten on kaikkea muutakin operaatiota siinä sivussa. Sepä. Mutta määritelkää itsellenne sana vuodelle 2019 ja sitten elätte sitä sen sanan mukaan. Mä paljastan sitten, kun uusi kalenteri tulee, niin mä paljastan, mikä mun sana on ensi vuodelle. Mutta siinä on teille tehtävä. Laittakaa kommentteihin, mikä teidän sana voisi olla. Oi, vitsikko kiva. Mutta nyt tää on jenkit harrastaa tätä Aa. Word of the Year. Joo, niin onkin. Yes.